Moikka! Tällä videolla näytän, kuinka saat neulottua neliosaisen letin muotoista palmikkoa. Aloita luomalla silmukoita 8 jaollinen määrä. Neulo sen jälkeen 6 oikein 2 nurin joustinneuletta yhteensä 2 kierrosta. Seuraavaksi aloitetaan itse palmikon neulominen. Tällä kierroksella neulotaan seuraavalla tavalla. Neulo 2 silmukkaa takakautta ristiin. Neulo sitten 4 silmukkaa oikein. Neulo sitten 2 silmukkaa nurin. Ja aloita kuvion toistaminen alusta. Eli neulo 2 silmukkaa takakautta ristiin. Seuraavaksi 4 silmukkaa oikein. Ja 2 nurin. Toista tätä kierroksen loppuun asti. Seuraavalla kierroksella neulotaan jälleen pelkkää joustinneuletta, eli 6 oikein, 2 nurin. Seuraavalla kierroksella tähän palmikkoon lisätään sen valeosuus. Eli neulo 2 silmukkaa oikein. Nosta seuraavaksi lanka 2 kierrosta alempaa
2 silmukan päästä. Näin. Neulo sitten 2 silmukkaa takakautta ristiin ja 2 silmukkaa oikein. Seuraavaksi 2 silmukkaa nurin. Aloita sitten kuvio alusta. Neulo 2 silmukkaa oikein. Nosta seuraavaksi lanka 2 kierrosta alempaa 2 silmukan päästä. Neulo 2 silmukkaa takakautta ristiin ja 2 silmukkaa oikein. 2 silmukkaa nurin ja jälleen aloitetaan kierroksen alusta. Eli 2 silmukkaa neulotaan ensin oikein, sitten nostetaan lanka, joka on tavallaan palmikon 4. osio. Sitten neulotaan 3. ja 4. silmukka takakautta ristiin, 2 oikein ja 2 nurin. Jatka näin kierroksen loppuun asti. Seuraavalla kierroksella neulotaan jälleen tavallista joustinneuletta sillä poikkeuksella, että nostetut silmukat neulotaan yhteen seuraavan silmukan kanssa. Eli käytännössä neulotaan 1, 2 silmukkaa tavallisesti, sitten neulotaan 2 silmukkaa yhteen ja vielä 3 silmukkaa oikein, 2 nurin. 2 silmukkaa oikein, 2 yhteen ja 3 oikein, 2 nurin. Jatka näin kierroksen loppuun asti. Seuraavalla kierroksella neulotaan tavallista joustinneuletta 6 oikein, 2 nurin koko kierroksen ajan. Seuraavaksi vaiheiden toistaminen aloitetaan alusta, joten nyt neulotaan ensimmäinen kuviokierros, jolloin vasemman puikon 3. ja 4. silmukka neulotaan takakautta ristiin. Sitten neulotaan 4 oikein ja 2 nurin. Tätä toistetaan koko kierroksen ajan. Jokaisen kuviokierroksen jälkeen tulee joustinneulekierros ja niin myös tällä kertaa, joten neulon välissä 1 kierros joustinneuletta. Seuraavaksi neulotaan jälleen palmikkokierros, eli neulo 2 oikein. Nosta sitten lanka alempaa 2 silmukan päästä. Neulo vasemman puikon 3. ja 4. silmukka takakautta ristiin. Neulo sitten vielä 2 oikein ja 2 nurin. Toista tätä kierroksen loppuun asti.
Seuraavalla kierroksella neulotaan jälleen joustinneuletta, mutta muista tällä kierroksella myös yhdistää nuo nostetut silmukat seuraavan silmukan kanssa neulomalla ne yhteen. Jatka näiden vaiheiden toistamista, kunnes neule on haluamasi mittainen. Ja tältä valmis palmikko näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon.